No niin, täällä taas ja rullautetaan nämä pyöräytykset tästä, että sori, täällä saattaa kutustua kuulu meitä mutustelua, taustalla oli vähän rankka päivä, Tapsan taas sitten venähti, on 8 meni nukkumaan ja tota, sitten tuolla tänään kävin kuitenkin kolme treenit pyöräyttää, että oli tota, mitä vittua. Olin tuolla ensin Jutin kanssa pelaa sulista, sitten menin Maustemaken kanssa pelaa sulista ja sitten pitää vielä Stanley Cupia pelaa Edarin kanssa. Vähän on nyt luilla, että kohta sauna ja nukkumaan. Jos hetken katsois majupeliä. Tuli vähän kiireiden pyöräytysten kanssa, että ennen 12 kerkeen pyörittää, vai tulee uudet. Varmaan kuvaan tähän videolle perävelle. Myös ne niinku ne tota huomisen pyöräytys, niin tuu kahta erillistä videoa. Kuitenkaan kerkeä tämän päivän puolelta aloittaa YouTubeen. Koska uuraisten netti. Noi. Jatketaan sitten asiasta. Asiasta ku saahan nuo seuraavat pyöräytykset. No niin, terve taas sitten. Kello oli yli 12 ja taas loput frisbeenit. Sori, mä kuulostin niin kyrpäottaiselta tossa ekalla osiossa. Ekalla puoliskolla, kun tota, olin niin luilla vaan reenen jälkeen. Nyt tota noin, niin alkaa taas elämä pikkuhiljaa voittaa ja mä ajattelin, että kokeillaan, saako niitä frisbeenit eri peliä. Pelataan Warlordsia nyt. Sitä on se toinen, mitä on kehuttu. Niin. Katsotaan, saako ne frisbeeniä myös muulle kuvaan tuohon Firejokeriin. Se ei oikein ollut antelialla päällä. Tota noin niin. Tänään tossa jos... Nyt kyllä vähän väsyttää, mutta jos yrittäis katsoa vaikka eka erää Suomen peliä. Että voi olla, että eka erää riittää, jos ollaan Tanskalla häviämässä, niin siinä vaiheessa meikäläinen lopettaa. Sit on ihan niinku... mä oon done, vittu. Jaha, aletaan kauan. No niin, ohi taas intro. Jatketaan. Antako se frisbinni? Ei anta. Elikkä pitää mennä sitä Firejokeria. Pahoitteluni. Tämä me komennon takaisin. Ja yleensä kyllä onneksi lataa nopeammin tää peli. No niin, hoppi, tässä tulee liikaa taas oottelua, hiljaisia taukoja, perkele. On pahoillani, mä ajattelin kokeilla toista peliä, tai halusin tuoda teille toisen pelin välillä, niin sitten tää jätee sivusta. Ei halunnut olla samaa mieltä. No niin, ja sitten musiikit, levyt soimaan ja... Häh? Missähän mun frisbeenit? Tää vittu. Jaha. Miksi sä antanut mulle päivittäisiä frisbeenejä? Tämä ei ole hyvä juttu yhtään. No, pelataan 10 senttiä pois niitä ja lähdet alkaan tyhjänkäsi. Joo, tarkoitus olisi nyt sitten tota... Noniin, se oli hyvä peli. Tarkoitus on sitten huomenna editoida sieltä tota noin niin... Tuolta... Kinkusulattelusählyistä se video, mutta saa nähdä... Siinä ihan hirveen pitkään tuu sitäkään, että mä en hirveästi kuvannut siellä, mutta tää on perusle vitsiheittoa. Joo, niin tota... Ei kai tässä mitään kummempaa. Jatkamme myöhemmin. Palaamme. Kiitos. Hei.